ja Lonea-konserni myy asiakkaille valokuituyhteyksiä tässä Etelä- ja Varsinais-Suomen ja vähän Pirkanmaankin alueella. Me tutkittiin useampaa muutakin ohjelmistokokonaisuutta ja niissä oli yleensä tuo käyttöomaisuus myöskin sitten mukana, mutta niiden ominaisuudet yleensä oli hiukan karsittuja ja Espinaan me päädyttiin sitten sen takia, että siinä oli hyvin monipuoliset nämä ominaisuudet ja saatiin tämmöinen käyttöomaisuuden erityisesti tähän tarkoitettu ohjelmisto sitten meille käyttöön. Me ollaan saatu tästä hyvin konkreettisia hyötyjä. Yksi iso osa on sellainen, että meidän raportoitavuus käyttöomaisuuden osalta on huomattavasti parempi kuin aikaisemmin. Me saadaan kaikki tiedot tästä yhdestä järjestelmästä eri tarkoituksiin, niin kuukausikirjanpitoon, tilinpäätökseen kuin sitten tarvittaessa johdollekin raportoitavaksi. Me ollaan myöskin säästetty aika merkittävästi työaikaa siinä, että meidän keskeneräisten investointien valmistuttaminen tapahtuu nyt huomattavasti nopeammin kuin aikaisemman järjestelmän kanssa. Meitä on tässä yhteistyössä yllättänyt erityisesti siis se, että mitä aikasäästöä me Kasperin käytön myötä saatiin, että useampia henkilötyöpäiviä sitten toissa isoissa valmistuttamissykleissä niin pystytään säästämään. Mä voisin suositella Espinaa muillekin toimijoille, koska heillä on erittäin asiantunteva väki. He osaa vastata todella monipuolisesti käyttöomaisuutta koskeviin kysymyksiin ja miten ne siellä järjestelmässä toimii. Ja että heidän järjestelmä osaa myöskin todella monia eri tilanteita hallita siellä ilman, että joudutaan hirmuisesti tekemään manuaalisia jatkoratkaisuja.